Hyvä Saara! Kaikkien aikojen yksi perinteen Suomessa ikinä. Ja nyt on hyvä vertailla sitten, mikä on kunto tällä hetkellä tänä vuonna. 200 metriä yhden aikaan noin 29. Tietysti kello on pysähtynyt, mutta vähän hankalaa sanoa. Mutta uudessa askella kyllä lennokassa, vaikka tässä on kuitenkin kansallisen tason peliä 800 metrin juoksijoita, niin kuulisto on kyllä repinyt melkoisen. Yeah.